No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään mä kuuntelen uutta virta tässä, jos pelätään kerran Feos 2. Ja tänään mä avataan pakettia tänään, eli meillä on tosiaan Tuure Goldplay paketti, Duplies paketti, Premium Goldplay paketti, sit 50 tonnin paketti sekä Gold paketti. Ja nämä paketit mä sain kun mä tein semmosen Silver Rare Team jutun, että pitää 15 voittoa, pitää maaleja tälleen. Ja mä sain se tehtyä mun yhden katsojan kanssa, ja kiitos siitä paljon, ehdottoman paljon sille, kenen kanssa mä tein sen, koska se oli tosi tärkeää, että mä sain se tehtyä, se on hyvä video myös aikaiseksi sitten, että kiitos paljon. Ja joo, ekasta paketista ei tule mitään, mutta 5 000 paketti niin ihan sama. Ja varmaan näiden paketin jälkeen voidaan vielä avata nyt player pickkejä, että 75 plus player pickkejä, koska niitäkin mä saan vähän pelaajaklubiin täytettä, niin niin, avataan tosiaan, tässä 50 000 paketissa on tämä, eikö siinä ole se kärenti? Joo, kärenti 83 yli, ja tämmöistä missä on kädet yli 83, mä pakkasin viimeksi ikonin, joten toivottavasti tänään ei tule jotakin hyvää. No ei, mä en ikoni oota, mut joku vaikka 50 000 arvoinen pelaaja tai yli, tai jotain tämmöstä. Joo, ja jos mulla on myös se bronze squadi vielä tekemättä, mä voisin tehdä sen joskin vaiheessa, jos joku halus, jos joku, jonkun kanssa sitten, koska se on aika helppo tehdä joku kaverin kanssa. Tosiaan, jos joku ei tiedä, mitä voi tehdä, niin silleen, että menette friendlisseihin ja invatte vaan se toiseen, ja sitten se antaa sulle tehdä myöhemmin maalle liivaa sen jälkeen, niin sit saa nopeasti tehtyä sen. Sit saa aika nopeasti tehtyä, mulla kestää ehkä 20 minuuttia tehdä se, että siinä ei kauaa mennyt. Ja joo, Chilwellin sieltä tuli tämä iso rating tähän mennessä, 82 Chilwell, ja joo. Sitten meillä on nämä kaikista parhaat paketit, eli 2 Premium Gold Players pakettia, ja sit 50 000 paketti. Lähdetään avaamaan aikana nämä Premium Gold Players paketit, tosiaan netten jälkeen avataan niitä 75 player pickkejä muutama ainakin. Täältä ei kummiskaan tule mitään, mun ne player pickit, ne on tosi hyviä. Ne on tosi hyviä, niin mä haluaisin avata niitäkin tässäkin videossa, koska mä sain sieltä verran hyviä näitä pelaajia. Sen verran hyviä pelaajia nyt näistä, niin, tai sen verran hyviä pelaajia, niin mä haluan tehdä nyt tässä videossa niitä myös. Mutta toisesta Premium Goldplay-paketista tulee toivottavasti parempaa kuin äskeisestä. No taulut sieltä tulee, mutta mikä taulu se on? Se on Jorginho 85. No se on ratingin puolesta ihan hyvä, mutta muuten se ei ole mikään erikoisin. Ei ole mikään erikoisin kortti. Martial, no ei näitä voi myydä, mutta mä katson, joo ei Martial maksa mitään. Mä kyllä saan tietää miksi, koska sillä on low work rate, joka on aika surkeeta. Mut joo, ja tosiaan vietään 50 000 pakettiin ja näiden jälkeen sit avataan, mennään avaamaan niitä 75 plus player pickkejä. Eli lähdetään avaamaan tää ja nyt toivottavasti tää tultakin hyvää, koska tää on kuitenkin aika hyvä paketti. Ja, no sieltä tuu Volkautta, joka on kyllä aika surkee. No sieltä tulee Fernando 84. Okei, oli kyllä vähän nihkeä tää paketti nyt, oli kyllä vähän nihkeä. No ei siinä mitään, come on Werner. Werner maksaa jonkun verran, mutta tätäkään, mitä, onks se vaan näin halpa nykyään? Täh! Onks Werner mukaan 9 000? Okei, okay. No selvä. Selvä sitten. Mä olisin luullut, että se on paljon kalliimpi, vaikka 30 000 tai tämmöstä, mutta ei sitten. No tosiaan, nyt mä menen tekemään niitä player pickkejä, eli tullaan kohta takaisin niiden pakettien parissa. Okei, okay, tosiaan mä sain tehtyä 5 tämmöstä 75 plus player pickkejä. Lähdetään suoraan vaan avaamaan nämä ja lähdetään katsomaan, mitä täältä oikein tulee. Ekasta meillä tulee 80 Pickford. Mutta, no otetaan se vaan siitä, jos mun se untradeable duplikettina, niin se on sitten, voi. Katsotaan nyt se vaan, että onko se, no ei ollutkaan, okei hyvä, että otin sen sitten. Otin sitten sen, ja tää toisesta tulee 82 rating Pulisic, ei paha. Ei niinku huonoinkaan, ei parhaikaan, mutta ihan ok, en mä tiedä. Täältä sitten tulee 80, okei, no informi 78 rating Lovridge. Siis surkee korttihan toi jo, mikään sitä asiakkaan hyvä, mutta, informi. Informi on kuitenkin ihan kova. Ja sitten kolmesta paketista tulee. Okei, Vela, mutta tää on kyllä untradeable duplikeetti. Mä oon 100% varma, että on untradeable duplikeetti. Jotta mä otan mieluummin Vidan. Kun Velan. Vida ja Vela nyt tää pikasta paketista tulee. Kamavinga, okei, joo. Olisi kyllä mieluummin ottaa joku muun ranskalaisen tuolta Real Madridista, mut ei sitten. Semmosen, joka alkaa M-loppu endi. Kiitos, mutta ei tullutkaan semmoista. No näistä ei kyllä tullut mitään niin erikoisia näistä pikkejä. No, informi joo, mut nee, ei se mikään niin erikoinen kummiskaan oo. Tosiaan tänne myös tuli toi uusi Tämä. Uusi Iñaki Williams eilen tuli illalla. Ja tää näyttää kyllä hyvät kortit. Weakfoot on kyllä vaan 2 tähän, se on kyllä tosi surkea, mut jos nopeutta haluu, niin tää on kyllä semmonen. Ei tää ehkä vörteen oo, koska tähän tarvitaan 7 SPC, tää onkin 80 rating, eli kun Gold perus, non-rara ja Gold rara ja 81, 82, 83, 84, 85. Joten itse tekis, mut joku voi tehdä jos haluaa. Hankki Iñaki Williamsin ja Nabil Fekirin, se olisi kyllä ihan kova.
Mutta minä en tee sitä, koska se ei mene mun tiimiin mitenkään erikoisesti. Mutta eikö vähän mieli jotakin vielä tässä availla, koska mä en sanonut mitään niin erikoista näistä. Mä ehkä voisin tehdä yhden tämmösen player pickin tässä ihan niinku näyttää teille tämmösen player pickin ja tälle. Tää on varmaan viimeinen player pick pakosti, koska mulla loppuu noin nonraret, loppuu ihan kohta, niin sitten en saa tehtyä näitä enempää. Low to high. Ja tota, joo, no ei mulla varmaan kyllä ketään. Voidaan päästä katsoa tässä vaan, että saadaanko tämä edes tehtyä. No ei varmaan saada edes. Kuten huomaatte, mulla on aika vähillä nämä pelaajat. Vähillä nämä Nonrare-pelaajat, kun on kaikki mennyt näihin SPC-ihin saakeli. Ihan kaikki oikeasti. Ihan kaikki on mennyt näihin saakeli SPC-ihin. Ja se ärsyttää, koska mä olisin tehdä näitä ihan sairaan paljon lisää, mutta jos ei pysty, niin sitten ei pysty. Jos mä otan tänne jonkun, mä tästä pitää myös olla yksi rare-pelaaja, mutta otan tosta Goldrare ja katsotaan meneekö se. Otan vaikka toisaalta tämä Martinez, niin ne on vähän kebisteillä tarvitaan. Olis mulla ketään kämiä. Kämiä mistäkään on, multa kuitenkin 82. No otan Endonpoli ihan läpällä. Läpällä siitä, otan vaikka Marshall, mä en ehkä halua pistää kummiskaan tohon. Ja mä pistän sen tähän kämiksi, niin mä saisin, kämin, niin mä saisin tätä tehtyä. Otan vaan Madison, koska mulla on se kai untradeable duplikeettina ehkä. Ei kun ei muuten ollutkaan, no ihan sama, mä avataan tää vaan tässä. Mä avaan tää nenällä. Joo, te ette nää sitä, mutta mä avaan se kumminkin nenällä, noin. Mitä tää oikein tulee? Wow. No ei, 83 vitsel. Ei oo paha. Ei oo paha. No. Tämmönen oli tosiaan tää video. Mulla ei varmaan tosiaan enää oo tässä mitään, niin varmaan voisin lopettaa tämän videon sitten tähän. Kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa paitsi tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava video parissa, moikka, moi!